Ymmärrättehän te oppilaat, että tämä voi selittää näinkin päin, näin helposti. Joo. Kiitos esityksestä, neiti Koira. Nyt te voitte lähteä, koska oppilailla on nyt ruokatunti. Okei, kiitos. Kiitos, hei hei. No niin, nyt soi kellot, voitte lähteä syömään. No niin, lähde. Missähän mun kaveri voisi olla? Olipa kerran tyttö. Hänen paras kaveri oli poissa koulusta, eikä hän ole vastannut puhelimeen. Tyttö ihmetteli tätä paljon, sen takia hän istui ruokasalissa yksin ja hän vieläkin yritti soittaa ystävälle. Miksi ei vastaa? Mutta tyttö huomasi toisen tytön, joka istui yksin. Hän tuli hänen viereen, että se ei tuntuisi olevansa yksin. Hei, miksi sä istut yksin? Ja mun nimi on Amanda. Mun nimi on Lola. No, mulla ei ole vaan kavereita tänään ja mun pitää vaan istua yksin. Ei oo mullakaan. Mun kaveri on poissa. Se ei vastaa mihinkään mun puheluun. Ihan outoa. Miten sä syöt? Minä syön lihaa. Äiti tekee mulle sellaista lihaa. Se on tosi hyvää. Haluatko maistaa? Okei. Maista. Tosi hyvää. Mä voin tuoda huomenna sellaista. Mä voin tulla myös sullekin. Seuraavana päivänä. Moi. Moi, mä toin sitä lihaa sulle. Kiitti. Lola on tuonut uudestaan sitä lihaa. Amanda on tykännyt siitä, mutta seuraavana päivänä tapahtui outoa. Paitsi ei mitään outoa tapahtunut, Lola. Voisiko sun äiti opettaa tekemään tätä lihaa? Joo, tule vaan meille tänään. Okei, mulle käy. Koulun jälkeen kaverukset lähtivät Lolalle. Siellä oli tosi pimeätä tuolla matkalla, että Amandalle tuli huono olo. Missä me ollaan ja miksi täällä on näin pimeetä? Mitä tuhmia kysymyksiä sä kysyt? Tämä on minun koti. Tule vaan sisään. Avaan oven. Minä käyn vessassa, sä voit vähän tutkailla tätä meidän kotia. Okei. Mitä toi on? Se on tomaattiketsuppia, äiti vaan unohti siivota. Aika outoa. Äiti sotkee vielä keittiötä. Onks tää mun paras kaveri? Ai niin, unohdin kertoa, että olen tuttu sun parhaan kaverin kanssa. Miksi sä teet näin? Ja monelleko sä oot edes tehnyt näin? Ei oo väliä, mutta sinä olet seuraavaksi.